No niin, morjesta pöytään. Näin kesällä pitää tehdä grillinyyttä ja ajattelin tänään tehdä sellaisia, eli perunanyyttejä. Siihen tulee peruna ja sipulia, voita, vaikka tässä onkin voimarinia ja sitten suolaa. Ei muuta. Sitten herkkusieniä, nämä on tämmöisiä isoja grilliherkkusieniä. Ne mä täytän sinihomejuustolla ja käärin pekonin. Tää on tämmönen perinteinen grillinyytit. Teen nyt tämmösen. No niin, ja nyytit tehdään. Mä teen tässä nyt yhden malliksi. Kaikkia viitti kuvata sitten, mutta laitan sinne ensin tänne pohjalle niin voita. Tässä tapauksessa voimarinia. Sitten mä leikkasin nämä perunat tämmöisiksi ohuiksi viipaleiksi ja olen suolannut ne ja niin kuin näette ne hikoilee aika mukavasti kun suola poistaa nestettä niistä. Ei siinä sitten seuraavaksi ladotaan niitä. Liian paljon näitä ei parane tänne yhteen nyttiin laittaa. Ne ei sitten ihan välttämättä kypsykään tuolla grillin päällä, jos sitä tekee liian iso sitä nyytistä. Eli mä nyt laitan ton verran perunoita ja sitten sipulit myöskin leikkasin tällaisiksi ohuiksi renkaiksi. Noin. Joo, se on näin helppoa tämä homma. Sitten ei muuta kuin voinokare pintaan ja kääritään nyyttikasa. Vähän lisää voita ei siinä. Sitä ei kannata tässä säästellä. Noin. Joo, siinä on nyt ensimmäinen nyytti sitten. Tiukka paketti vaan ja muotoillaan sitten tämmönen hiukan niinku laakeampi, jolloin ne kypsyy sitten paremmin. Tän näköisiä nyyttejä ruvetaan tekemään tässä. No niin, ja mulla on tämä herkkusen täytetty aurajuustolla ja sittenpä ne kääritään pekoniin. Tällä tavalla. Kaikki sitten vaan samalla tavalla taas. Siinäpähän nyt on aina yhtä nyyttiä kohti 3 herkkusientä ja ne taas
samalla tavalla tänne nyyttiin piilotetaan ja samalla tavalla tehdään kaikki muutkin tietenkin. No niin. Siinä on nyt sitten nyytit lähdössä grillin, että siirrytäänpä tuonne grillin puolelle. No niin. Siellä vähän tirisevät. Pitää vähän käännellä välillä niitä. Noin. Joo, kyllä näitä vaan pitää ahkerasti käännellä. No niin. Tältähän näyttää, tässä on nyt perunasipulinyytti ja sitten on herkkusieni nyytti, johon on kääritty pekonia. Tältä nämä näyttää grillistä tulleena. Joo, näin nyt sitten tietysti voi yhdistellä mitä salaattia haluaa, mutta mä nyt näytän nämä pelkästään miltä nämä näyttää. Sellaista tuotetta. Joo, mukava katselitte. Hyvää viikonloppua ja moikka!